Nyt otamme sitten kuviin Korean Son Jeonin, joka on kilpailussa kolmantena kahden välineen jälkeen. Hän on todellinen huippu rytmisessä ja oli jo mukana Lontoon olympiakisoissa siellä viides. Nyt varmasti sitten havittelee olympialaisista aivan mitalia. Uskaltaisin veikata, että hyvin tiukka tulee olemaan mitalitaisto tuolla Lontoossa. Siellä on monta mitalisuosikkia. Niin tietenkin ensi syksyn Rion olympialaisissa. Hyvin ilmeikästä on Sonin esiintyminen. Se on erittäin mielenkiintoista ja kivaa katseltavaa. Hän eläytyy aivan täysillä tuohon musiikkiin. Ilahduttava varmaan on kyllä korealainen näistä suorituksissaan. Hänhän viettää suurimman osan aikaa vuodesta tuolla Novogorskin harjoituskeskuksessa Moskovassa. Harjoittelee siellä Elena Nefedovan johdolla. Upea oli myös tämä hänen nauhaohjelmansa, joka oli laadittu Astor Piazzolan musiikkiin. Korean Son saa hienosta nauhaohjelmasta hienot pisteet 18 ja 400.